Kino Jalasjärvi on malli esimerkki pohjalaisesta hulluudesta. Se, miten meidän yhteisö lähti pyörittämään tätä toimintaa 2013, oli ihan sattuman kauppaa. Me tultiin tänne näyttämään Kova sika juttu -elokuva erikoisnäytöksenä, kun Pertti Kurikan nimipäivä tuli tulossa Augustiin soittamaan keikkaa. Siitä lähti liikkeelle lumipallo, joka lähti suurenemaan, ja sitten me huomattiin yhtäkkiä istuvamme meidän omassa aloittamassamme elokuvateatterissa. Me saatiin siihen yhteisön apua, ja me saatiin siihen elokuvasäätiön apua, veikkauksen apua. Ja nyt 3 vuotta pyörityksen jälkeen, niin me ollaan siinä tilanteessa, että me tarvitaan nyt uutta suuntaa toiminnalle. Meillä on edelleen aktiivinen talkooporukka, joka auttelee monessa asiassa, mutta tietyllä tapaa tässä kiinteistössä on nyt isoja kysymyksiä meille. Tämä on turvelämmitteinen tupa pytinki, jossa tällä hetkellä ei ole oikein sellaista tuonne ensi syksylle ja siitä eteenpäin suuntaavaa ratkaisua siitä, että miten me jatketaan. Me halutaan siirtyä maalämpöön, me halutaan uusia salia, me halutaan päivittää invapaikkoja ja sen sellaista. Ja me halutaan jatkaa niiden hullujen tempausten tekemistä, mitä me ollaan tehty tähänkin asti. Me haluttaisiin olla sellainen koko kylän kylätalomallinen elokuvateatteri. Meillä on ollut täällä Niko Kivelä stand-up-keikalla, meillä on ollut Jarkko Martikaisen bändi soittaa musiikkia, meillä on ollut täällä ilmaisia näytöksiä Disney-elokuvista lapsiperheille, meillä on ollut täällä yönäytöksiä teineille ja nuorille, meillä on ollut täällä ihan kaikenlaista synttärijuhlista kaiken maailman kestityksiin ja konsertteihin. Ja sillä tiellä me halutaan jatkaa. Esimerkiksi tämä Jurassic World-elokuva tässä mun vieressäni, niin tämä oli ainut suomalainen kyseisen elokuvan yö ensi-ilta, mikä meillä oli. Ja me aina yritetään tehdä hulluja tempauksia, kun me siihen pystytään. Ja koska meillä ei ole tavallaan taloudellisia paineita siinä itse toteutuksessa, koska me halutaan nimenomaan tehdä hauskuus edellä ja jutut edellä, niin se tekee meistä poikkeuksellisen leffateatterin. Meillä on hullu ja positiivinen meininki tässä asiassa, ja me halutaan jatkaa samalla meiningillä. Tässä liitteenä sivussa näet, miten sä voit olla mukana projektissa. Ole hyvä ja seuraa, katso sieltä, miten sä voit osallistua. Pienin tapa, miten voi osallistua, on vaikka tulla elokuviin ja ostaa popparit. Tervetuloa leffaan!